Morjesta vaan kaikille, että tänään mä kuvataan teille uutta videota. Tässä videossa palataan kerron FIFA 21 ja tänään me mennään avaamaan Divari 3 palkinnot, rank 2 palkinnot ja otetaan vaan totta kai trade-pulit, koska mä haluan nyt ostaa vähän. Haluan vähän coinsia. Ja Remega Packia, Prime X Place Packia ja Jumbo Gold Packia 2. Ja sitten sit mä teen varmaan ton täältä tän objektiveista sitten kohta. Teen tän Silver Beast Challengein, että tästä videosta tulee vielä toi Rare Mega Packia 4 75 plus Rare Player Packia. Mutta ekana avataan nämä packit. Ekana 2 Jumbo Gold Packia. Katsotaan mitä täältä tulee. Toivottavasti Volkautti ainakin yksi. No jos siitä Rare Mega Packista ei tuu Volkauttia, niin mä olen... Hei, täältä tulee onks tää Informi? Se on venäläinen maalivahti. Joo, se oli Informi. Nice. Ja se on kuin Herme. 82 rated venäläinen Informi. Ei tulekaan paha eka päkki. Okei. Okay. Herra jeesus, 2 informia. Mä en koskaan saanut 2 informia. Ja näillä on hyvä hinta. 23K ja tai 12K. Eli ei kova. Mä en ihan näet vielä pistä nää varmaan vaan tonne. Ja... Okei, mä en koskaan saanut. Sitä oli vielä Jumbo Gold päkki, ei mikään maailman paras päkkikään. Ja... Sieltähän tuli kova. Kova kortti kyllä. 2 informia. Okei. Okay. Ei todellakaan paha. Varsinkin kun toinen maksaa 20K ja toinen 11K, että se riittää. Voin sitten, mulla on sitten varaa ostaa se varaa hankkia se Silver Team of the Week, koska ton, se Silver Pistää, niin siinä pitää tehdä, pitää ostaa ostaa semmonen, niin, pitää ostaa Silver Team of the Week, se maksaa 30K, niin se riittää noin 2 informia siihen. Sitten Prime Mixed Players Pack, let's open. Let's open this pack. Ei Volkauttia eikä tauluja, mutta katsotaan nyt kuka tästä tulee tää RR-pelaaja. Se on huikea. Se on Rulli, kyllä. Rulli sieltä tuli. Kyllä, kyllä. Ja sit sieltä tuli Mbappé, jonka What If-kortti mulla onkin. Onkin päkänny, joku pikannu oikeastaan, joka sinne plus perpikistä. Ja nyt avataan tää RR-mega packi. Tää on meidän viimeinen packi. Tuleeko Volkaut? Ei tuu Volkautti. Jumbo Gold Pack oli parempi kuin 55 tonnin pack. Okei. No sieltä tulee Kepa. Ja Vaklikki ja Penitetsiä. Henderson ja Kilavoki. Ja no Rare Position Modifierit on ihan surkeita. Mutta hei, Shadowi tulee sieltä. Ei te tosiaan hintaa, että pistää vaan tuolla myyntiä. Katsotaan mikä se tulee. Sitten Poadu. Poadu. Joo, just se. Ja nää sitten Quickselot on tossa nopeasti noin. Ja joo, tämmönen, eli mä tosiaan tekemään ton toisen Raramega Packin, että tullaan sitten takas, kun mä oon tehnyt sen. No niin, nyt tosiaan tein nyt noin ton Silver Beasts haasteen. Ja mä voin ne kokonaan kuvata, kun mä avasin ton Märkiä Matchupsit, UEFA Märkiä Matchups, noin paketit, 2 pakettia avasin. Yhden mä olin tehnyt eilen. Ja yhdestä mä sain Arturin, joka myi semmoista 90K, joten myin sen, ja tämänkin mä myin sitten, kun mä en tarvitse tota enää. Joten tätkällä mulla on 55K coinseja, joka on kyllä hyvä. Mä veikkaan tosiaan, että video saattaa tulla illalla, tai tuleekin, koska illalla mä haluan ottaa kuutuja märkiä matchupsit, niin sitten kuvaan niistäkin vielä avaukseen. Eli joo, en mä tavata tosiaan nämä palkinnot, sitten illalla mä tuun takaisin ja avaan sitten. Märkimät palkinnot, jos on jotain muita siellä, niin mä voin nekin. Ehkä jopa. En kyllä usko, että tulee partipäki, mutta jos tulisi, niin se on ihan kiva juttu. Mutta nyt tosiaan avataan tää palkinto. Harmisesti mä vielä saan leveliä. Se on vaan niinku... Tätä päkkilevelistä, megapäkki tulee vasta paljon myöhemmin. Ja mä oon kohti lopetanäkään päässyt tänne asti. Lamella enää. Ei enää paljon, mutta... En enää kyllä mikään kiinnosta oikeastaan. Mä en ikinä niinku päässyt tonne, kun mä en ikinä... Tossa niinku... En olekaan hyvin. Täältä vaan ottaisin PL perään Players Packin sitten joku. Toivottavasti saa olisikin mutta kumminkin nyt avataan nämä packit. Eli ekana 475 plus Rated Rare Player Packia. Ja tosiaan kun avasin ne 2, niin toisessa tuli tosiaan Arthur ja toisessa tuli joku Chakar ja 83. Ei tauluja eikä Volkauttia. Selvä. Mutta tosiaan joo, ekasta. Molemmista tuli kyllä taulut. Sakareen se on myynyt, koska no, ei sit tuu paljon koissa, niin en mä sitten myy. Mutta nyt katsotaan, mikä näistä tulee. Tosiaan, mä olin tosi lähellä Divari 2 eilen, kun pelasin, mutta sitten mä hävisin 3 matseja, sen jälkeen mä lopetin. Eli siis mä olin yhden voiton päästä parhaimmillaan muutaman kerran.
Ja, mut mä hävisin vielä muutamat sieltä. Jos mä olisin voittanut se, mulla olisi joku 100. Se on kai 120 000, mä en ole kyllä ihan varma, paljonko se oli, mutta jotain tämmöstä. Ei ole kyllä tullut mitään erikoista näistä. Onko vielä yksi? Joo. Olisiko tässä vaikka taulut? Taulut, olisiko? Olisiko hyvä? Olkautta ei ainakaan, ja ei myöskään taulut. Voi voi voi. Ei oikein mitään. Pavlenka meidän paras, 82. Sitten vielä Raremeka Päkkö. Jos tästä ei tule yhtään mitään, niin... Okei, sit aikaisemmasta ei tullut mikään tradeable, niin siitäkään ei tullut mitään. Joten... Ei volkauttia eikä tauluja heillä. Ei kun tää taas on toi Libertadores, vai mikä se on. Ei tää kuitenkaan ole taulia. Paras on Boateng, tai Pachetsu, tai Özil. No, joo. Tää oli kyllä tosi huono päkki. Joo, Shadow View olisi muuten hyvä, mutta no ei sitä voi myydä, niin se on vähän. Sitten niin. Pistetään noin vaan Quixelillä ihan sama, vaikka en olisi voinut ottaa ne, mutta ei toi niin vähän. No niin, olisi pitänyt... No otat kumminkin tää mun season progressista. Tämä hieno. Nämä mitä mä... Ja paljon kiinnostaa vaikka tämä nyt ihan sama. Tää hieno. Hieno, vaikka en kyllä ikinä näitä käytä, nää on turhia. Noin tosta. Ja mä laskin tosiaan, että mä en tussa, mä en mulle mitenkään mahdollisuus saada toi 9000 XP:tä. Koska vaikka mä tekisin nää kaikki täältä viikko kolmosesta, nää koldit, niin näistä tulee vaan joku 5K. Niin ei riitä. Tai 6K, mä en ihan laskenut kyllä. Mutta en tosiaan voi saada sitä mitenkään. Ja huomenna tosiaan alkaa VL, siihen mä oon päässyt vihdoin, kun mä voisin ehkä yrittää pelata, että saisin tämmösiä. Sitten sieltä. Ja Player Days, ai niin, täällä on tämmönenkin. Saatan ehkä jopa tehdä tän tota Prime Gold Players Prime Gold Players Packin ehkä. Mutta tota, nyt mä varmaan lopetan tää, mä katson nopeasti, onko tuolla mitään SPC:tä, jotka mä oon vahingossa skipannut tai jotain, niin katson nopeasti, että onko täällä tullut mitään Päkki SPC:tä, jota mä en oo vielä tehnyt. Prime Icon Upgrade näköjään, mutta sitä mä en kyllä tuu saamaan, mä veikkaisin ainakaan. Jos mä saan sen, niin voi totta kai tehdä, mutta en usko kyllä, että saisin. Mutta joo, ei tässä selkeästi ole mitään, joten tulen sitten takas, kun avataan seuraavat päkit. Okei, nyt mä oon tehnyt pienen päkin tässä nopeasti. Tosiaan illanmalla sitten tulee niitä vielä märkiä matchups. Noin päkit tulee sitten avane myöhemmin, mut kun kello on vielä tää hetkellä kolme, niin ne jos vielä ei oo tullut tietenkään vielä. Tätkeen mulla on vielä 45 tonnia. Coinseja. Mutta nyt avataan tosiaan 75 plus Rare Player Packi, ja sen jälkeen avataan Prime Gold Players Packi, oliko se nimi? Tais olla. Ei tuu taulia, eiku volka... Siis, joo, ei tuu volkahti, mutta taulut tuli, ja se on Espanja maalivahti, onko se... Se on Aitor, onneksi ei Pau Lopes, koska... Koska muuten mä oon discarda sen, mut hei, 75 plus Rare Player Packista tuli kumminkin ihan hyvää. Sitten avataan vielä tämä. En usko, että tulee mitään, mut sit mä taas nämä pätkinä tulee. Ei volkauttia, ei tauluja. Katsotaan kummiskin, kuka tää meidän hieno rare-pelaaja on. Se on... Areola. Areola, 82 rated. Joo. Ja sitten tuli Hamsikki ja vaihtoon näkään seuraa. Nice. Aika hyvä toi, no, skilli, mutta ei tietenkään vaikuta mihinkään, mutta... No ei tässä kyllä tullut yhtään mitään sen erikoisempaa, paitsi se on taulut tuli siitä toisesta huonommasta packingista. Mutta joo, tämmönen pieni klippi tähän. Mennään sitten varmaan nyt tämän klippin jälkeen avaamaan ne kaikki packeja, ne loput packit. Joten mä tulen sitten takas. Okei, nyt otetaan tää viimeinen osa, kun mä avaan nää märkii matchups-palkinnot tänne. Nyt tähän harmillisesti tullut tänään yhtään mitään enemmän. Joten me nyt avataan vielä lopuksi noi toi tota... Märkii matchups, kaikki packit, mutta tällä hetkellä 30K vielä jäljellä. Eli joo, nyt mä avataan tosiaan nämä. Eli parhaimpana oli megapäkki ja... Tai niinku se... Itse kun läpäs teki kaikki, niin sai megapäkki, joten nyt... Tää oli mun mielestä huonoin. Eli sitä niinku päkkinä muutenkin on huonoin. 15K päkki. Tai myös siitä huonoimmasta päkiistä. Niinku SPC:ssä. Okei, täältä... Ei edes tauluja. Ei kun edes rare-pelaaja. Okei, semmonen 15K päkki. Westwoodia. Joo, no ei mitään erikoista. Voisin... No, en tiedä. Katsotaan, onko täällä mitään... Okei! Draft token. Herrejestas. Draft token. Mikä kunnon tommonen... No joo, siis draft token. Mä oon ehkä saanut kerran aikaisemmin. En valita. Me varmaan itse ehkä ton pelaamaan.
Ehkä, tai sitten sitä videoista huomista varten. Mutta nyt voi valita tosiaan Premium Gold Players Pack. Helppo saat niinku profiittia tosta, koska tossa 15 koon 15 drafti 15 koo ja sitten niistä saa about niinku no 3 packia varmaan, vaikka häviäisikin heti. Perhitsiä, Demir päytä ja lineria ja mitäs muuta kaiketa. Mitään ihmeellistä, mutta ihan hyviä kummiskin. Sitten avataas Prime Electrum Players Pack. Mun mielestä on niinku huonompi kuin toi Rarikot Pack, en ole kyllä ihan varma. Ei Volkauttia eikä tauluja. Ei ole tullut vielä yhtään taulua tässä näistä. Okei. Täältä tulee Halsten, Perki ja Alex Teixeira ja Lodeiro ja käytetoitte SPC oikeastaan, jos mietitään. No ei tää kyllä maksa yhtään mitään. Pitää noi tonne vaan ja noi sitten klubi ja sitten vielä kaksi päkkiä, eli Rarekot päkki seuraavaksi. En oo varma minkä hintainen tai eikö 20 kun on arvonen. Ehkä. Okei, taulut onneksi. Sentään yhdestä tulee taulut. Manolassi kyllä. Manolassi sieltä tulee, katon. Tää hieno. Tulee tohon. Noin. Manolassi sieltä tuli ihan hyvä kummiskin. 83. Katot hinta, onko siellä mitään hinta? 5K. No. Ehkä joku 4K. Heittäisi se 4,5K. En mä tiedä, pistää se tulevaa myytiä. Tuosta vaan muut tonne ja Quixelia toi. Nyt avataan tätä megapäkki, joka on tämän viimeinen pack openingin viimeinen päkki. Nyt katsotaas. Osa Volkout? Ei. No ei tietenkään. Nämä megapäkit ei ole nyt tarjolla ihan samaan kuin Rare megapäkki, vaan perus megapäkki. Niin kumpikaan ei anna. Ei anta taulua kumpaakaan mun mielestä. Stindl ja kapakki ja mitä muita hirveä. Herreistä se oli kyllä hyvä päkki. Joo, pesää toi, no ne noi. Ei missä muistin joku jalkapallo sinne? No en tiedä. No, tästä varmaan menen pelaamaan ehkä draftia tai teen draftia, mä tiedä, katsotaan nyt. Niin joo, tämmönen video tällä kertaa. Kiitos, kun katsoit tätä videoa. Muistakaa painaa sitä tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa. Moikka, moi!